Huomenta vaan. Hyvää joulua ja hyvää vuoden lyhintä päivää. Yrittäis vähän niin kuin jäätä siihen pukata, mutta mä en kyllä tohon propagandaan nyt kyllä mene. On siinä semmonen millin kerros varmaan, 2 millin. Ei tullut pilkkivehkeet vielä mukaan. Joo, mut nyt on hieno, siis ette taaskaan saa nauttia siitä tuulen vireestä. Mut nyt, nyt tehdään vähän pidempi video, kun ei tuu, siis on tää on hieno. Ei tuule, ei oo sille edes aihetta, mistä puhutaan, mut puhutaan silti vaan jostain. Joulu. Se on niin ihana aika. Joululomat ja kaikki, on se niin mukava. Saa olla kaupassa jonottamassa tavaroita. On se niin mukava, kun saa rentoutua. Ja palvelemme jouluaattona 12 saakka. Ei, mut siellähän voi olla jonoa. Mä taidan kyllä nyt. Mä oon ovella ja mä varaudun tähän. Mä käyn jo tänään hakee kaikki, ettei sit tarvi jonottaa siellä. Mä voin tehdä vaikka video, niin mä oon siellä perjantaina 12:15 siellä kaupakassalla. Missä täällä on niitä herneitä, mitkä unohtu ostaa? Se on ihan vitu varma. Voitte tulla vaikka katsomaan, että aha, jos haluatte nähdä tallahan se livenä, niin kaupakassa jonolta löydätte, mut ei peri, siis lauantaina, jouluaatto. Ja mä en oo ainoa siellä jonossa. Siellä on, se on varmaan ulos asti se jono. Vaikka kaikki on varautunut, kaikki tietää sen, kaikki varautuu siihen. Silti se on ihan fakta. Residenttikahvi. 4 €. Ai niin, meni taas. Vaikka olin olevin, on maan mukaan olevina joku tarjouste. Kyllä minä osaan noita tarjoukset katsoa, että ne on. En mene enää niihin huijauksiin. Kävinpä tossa säästöpörssissä. Siellä oli niin halpaa kahvia tarjouksessa. Ainoa vaan, että se on vasta maanantaina. Se luki siinä isolla, tällä kertaa ihan isolla, selvästi, maanantaina. Mutta minäpäs menen sinne jo eilen. Miksi tämä ei olekaan tarjouksia? Ai, se on vasta maanantaina. Vaikka se lukee siinä ihan selvästi. Siinä saatana esitteessä. Mitä mä luin vaikka kuinka kauan? Ei se vaan osu silmään. Miten jos höpöttää täällä, niin onko se hienompi? Ei siinä paljon oo.
Eikä oo tota tää hiekkakaan ei oo. Tää on ihan tällaista. Ei oo vielä edes routaan mennyt. Ei oo routa vielä ajanut porsasta kotiin. Täällä on vissiin vähän sumua. Valkosta paskaa on nyt taivaallakin. Siellä on jonkun jalkapallokin jäänyt tonne. Kuuluksesi lokit laulaa, mutta ei näy mitään. On kyllä sumua, saatana. Se tulee nyt, äsken ei ollut näin paljon. Ihmeellistä. Mitä niin, mitä ihmeellistä siinä on, eikö siis... Kyllä siinä vissiin vähän sumua on.